Ennen kalastuskautta on hyvä tarkistaa, onko luotain ajan tasalla, eli uudet päivitykset, niin siellä tulee uusia ominaisuuksia ja tietysti niin kuin vanhoja ohjelmistopukeja on korjattu. Eli tässä on nyt Hedix Ice 5. Eli ensimmäisenä tarkistetaan, että mikä ohjelmistoversio tässä on jo valmiina. Tarviiko sitä päivittää siis? Kuitataan noin pois. Nyt tässä ei ole anturi paikallaan eikä kartta paikalla, että tämä näyttää tyhjän ruutuja. Jaha, eli mä oon tämän säätänyt omaa kalastusta varten, eli mä oon piilottanut kaikki turhat näytöt. Eli ensimmäisenä pitää saada itse diagnostiikkanäyttö esille, jota me nähdään, että mikä softaversio tässä on. Se tapahtuu seuraavasti, painetaan menu, toisen kerran menu, sitten täällä näkymät kohta ja täältä etsitään itse testi, eli nyt se on ollut piilotettuna, laitetaan se näkyviin ja sitten rullataan näyttöjä, no siinä se on, softaversio on 2.32. Seuraavaksi tarkistetaan netistä, että onko tuoreempaa. No niin, nyt päivityspaketti on ladattu kortille, eli ohjeen mukaan pistetään virrat päälle ja annetaan mennä ihan rauhassa ton käynnistyksen. Sillä aikaa voitaisiin katsoa tätä, eli näitä SD-kortteja on monia erilaisia. Helix 5 käytetään mikrokortti, eli tämän kokoinen. Niin, katsotaan, kun tämä käynnistys menee ohi. Tuohon pitää pistää exit ja exit. Ja katsotaan, kelaako se vielä jotain. Noin, eli päivityskortti paikalleen. Noin. Ja nyt sen pitäisi automaattisesti haistaa, että siellä on päivityskortti sisällä. Kyllä vaan. Eli tämä palauttaa tehdasasetukset, eli tätä ennen kannattaa ottaa reittipisteet ja muut talteen, jos haluaa. Eli korvaanko ohjelmistoversion 2.32 uudella versiolla 2.33? Kyllä. Lopeta ohjelmiston päivitys. No ei lopeteta, vaan päivitetään. Ja nyt ei sitten saa akku loppua kesken tämän prosessin aikana. Katsotaan kuinka kauan tässä menee. Noin, se puuttasi itsensä. Hyvältä näyttää tässä vaiheessa. Noin, päivitys on tehty. Ja nyt kun tämä on puottanut tämän tehdasasetuksille, niin täällä on taas nyt sitten kaikki näytöt näkyvillä. Eli mä en tällaisia näyttöjä tarvii. Niin mitä mä ensimmäisenä teen? Mä määrittelen, että mitä näyttöjä mä jatkossa haluan katsella. Eli 2 kertaa menu, sitten mennään tänne näin, täällä on kaikki näkyvissä. Ja nyt mä rupean vaihtamaan näiltä piiloteltu. Sitten tämä vilkkunäkymä, mikä täällä taustalla on, tollaista mä en halua katsella.
2D-näkymää, en sitäkään. 2D zoomi, sen mä haluan pitää. En halua. Sitten täyskarttanäkymä, sen mä haluan pitää. Vilkkunäkymä ei. Kartta ja kaikuyhdistelmä, sen mä jätän. Sitten tässä on toinenkin, mitähän tää tarkoittaa. Itsetesti piilotettu. Nauhoitusnäkymä en tarvii. Eli nyt kun mä oon määritellyt ne ja mä vaihan täältä tätä näkymää. Tässä on nyt zoominäyttö. Tässä on koko karttanäyttö. Tässä on kaikuluotain plus kartta. Ja taas zoomi. Eli mä käytännössä tarviin 3 näkymää. Eli siinä on toistakymmentä näkymää. Niitä on ihan turha rullata tässä näin. Nyt mä näen ne 3 näyttöä, mitkä mä haluan. Eli nyt tää on valmis siihen, että mä lähden kokeilemaan sitten jäällä, että miten tää toimii ja tarviiko vielä säätää jotakin. Kireitä siimoja.